Oikein hyvää iltapäivää minunkin puolesta kaikille. Eli mennään tosiaan suositusten toteutumiseen ja nyt käsittelen vielä tätä paljolti vanhempaa suositusta, eli sitä 2008-2009 lanseerattua asiaa vähän erilaisissa suomalaisissa väestötutkimuksissa, mutta toivottavasti tässä tulee myös vähän taustaa ja perusteita sille, minkä takia suosituksen päivitys oli ehkä paikallaan tässä vaiheessa. Ja aloitetaan tämmöisellä tutkimuksella, mihin Tommi jo tuossa ennen lounastaukoa viittasi. Eli Tommi mainitsi Eurobarometri-kyselytutkimuksista, mitä tehdään. Ja tässä on nyt 2018 julkaistu tämmöinen kooste 168 maan väestökyselyistä. Vastaajia on ollut lähes 2 miljoonaa aikuisikäisiä, eli 18 plus, taitaa olla 18-99 vuoteen, mitä vastaajat oli. Käytetty tämmöisiä hyvin yleisesti tunnettuja kyselyitä, IPAC, CPAC-kyselyjä pääasiassa, eli tämmöinen International Physical Activity Questionnaire ja Global Physical Activity Questionnaire pääasiassa. Liikkumista katsottu eri konteksteissa, eli työssä, kotioloissa, erikseen sitten vapaa-ajan tämmöistä urheiluvirkistysliikuntaa, liikkumista ja sitten paikasta toiseen kulkemista. Ja huomio tässä tutkimuksessa on tämmöisessä liian vähäisessä liikkumisessa, eli insufficient physical activityssä. Eli siinä, että ei saavuta tätä 150 minuutin vähimmäismäärää reippaalle liikkumiselle tai sitten rasittavalle vähintään 75 minuuttia viikossa. Ja näitä liian vähän liikkuvia koko tässä lähes 2 miljoonan aineistossa oli 27,5%. Suomessa vastaava osuus oli 16,6, eli kääntäen sitten riittävästi liikkuvia olisi 83%. Suomen osalta, vaikka tämä on 2018 julkaistu tämä tutkimus, Suomen osalta viimeisin data on vuodelta 2013, ja vastaajia tässä oli silloin 669, jos en kovin pahasti pieleen muista. Eli tällainen vajaa 700 vastaajaa 18-99-vuotiaita. Näytän tässä esityksen aikana myös sitten tästä uutisoinnista seuraavana päivänä julkaistut uutiset, mutta ne tulee tuossa hetken päästä. Mutta tämä siis yksi tulos siitä, miten suositus toteutuu. No sitten mennään toiseen kyselyaineistoon. Alueellinen terveys- ja hyvinvointitutkimus, ATH-nimellä kulki vielä tuohon aikaan, kun tämä aineisto on kerätty 2013-2014 THL:n tutkimuksia. Postikyselynä toteutettu, otoksena oli 132 000 henkilöä, joista 69 000 vastasi kyselyyn, ja näistä reilu 64 000 vastasi tähän kohta näytettävään liikuntakyselyyn. Suunnilleen samanikäisiä vastaajia kuin tuossa edellisessäkin tutkimuksessa, vähän yli puolet naisia. Tässä sitten tämä liikuntakysymys. Teistä on varmaan monet tähän törmännyt erinäisissä tutkimuksissa. Tätä on aika paljon Suomessa käytetty. Eli pyydetään ajattelemaan viimeksi kulunutta vuotta ja huomioimaan kaikki sellainen säännöllinen, viikoittain toistuva fyysinen rasitus, joka kesti vähintään 10 minuuttia kerrallaan. Eli täällä se 10 minuuttinen on mukana. Ja sitten pyydettiin rastittamaan tai merkitsemään kaikki sellaiset vaihtoehdot tästä, mitkä itselle sopii. Et jos ei mitään säännöllistä liikuntaa viikon aikana tai joka viikko vuoden aikana tullut, niin sitten laitettiin rasti tuonne ensimmäiseen kohtaan. Mutta sitten muuten, jos liikuntaa tuli, niin sai valita useammankin kohdan täältä. Eli eri tehosta kestävyystyyppistä liikuntaa kysytty, lihaskuntoharjoittelua ja sitten tasapaino, tämmöistä liikehallintaharjoittelua omana kohtanaan. Kuinka monena päivänä viikossa, kuinka monta tuntia, minuuttia viikossa yhteensä. Kestävyysosion suosituksesta, eli sen 150 minuuttia reipasta tai 75 rasittavaa tai niiden yhdistelmää vähintään 10 minuutin jaksoista koostettuna, niin saavutti 31% vastaajista. Lihaskuntosuositus 17%, liikehallinta, tämä tasapaino liikehallintaosio vajaa 7% ja koko suositus 11%. Miesten ja naisten välillä ei kovin isoja eroja. Siellä naiset muuten suositusosiot täytti aavistuksen verran paremmin kuin, tai yleisemmin kuin miehet, mutta lihaskuntoharjoittelussa nuorten miesten
suosima liikkumismuoto. No sitten samaa kyselyä, mitä ATH:ssa käytetty, niin hyödynnetty myös tässä Harin jo näyttämässä Henna Hukkasen työssä, jossa me käytettiin tätä Terveys 2011 tutkimuksen fyysinen aktiivisuus ja kunto alaotoksen tai osatutkimuksen aineistoa. Ja siinä käytettiin sekä liikemittarimittausta viikon ajalta, valveillaolo aikana mitattiin. Sitten oli liikuntapäiväkirja, näytän kohta esimerkit näistäkin. Ja sitten toi äsken esitetty liikuntakysely ja sama kysely haastatellen toteutettuna. Edelleen aikuisväestöä kohdejoukkona 18-79 vuotiaita, keski-ikä 50 vuotta ja vähän yli puolet taas naisia. Tässä näkyy nyt tämä liikemittausmenetelmä. Valveillaoloaikana lantiolla mittaria käytettiin. Eli aamulla kun noustiin ylös, mittari mukaan, päivän aika käytettiin pois lukien vesiliikunta, saunat, suihkut ynnä muut. Ja illalla kun mentiin nukkumaan, niin mittari sit pois pöydälle odottaan ja seuraavana aamuna taas mukaan. 7 päivää. Sitten liikuntapäiväkirja. Samaiset 7 päivää, eli merkittiin liikuntalaji tai muoto, mitä teki, aika, mistä mihin se kesti ja sitten oma kokemus, kuinka rasittavaa liikkuminen oli, kevyttä, reipasta tai rasittavaa. Ja tällainen lukujärjestysmuotoinen päiväkirja. Toki jos tuli enemmän kuin 4 lajia tai liikkumismuotoa per päivä, niin tätä sai jatkaa toiselle lomakkeelle tai kääntöpuolelle. Sitten tämä sama ATH-tutkimuksessa ollut jo liikuntakysely, ja tämä tosiaan sekä ihmisen itse kyselyn osana vastaamana että haastatellen tämmöisessä terveysseula-kyselyssä toteutettuna. Ja sitten tässä nyt katsottiin vain kestävyysliikuntasuosituksen saavuttaneiden osuuksia, kun niin kuin Harri toi jo esiin, niin parhaiten mittari toimii tässä jalkaisin tapahtuvassa liikkumisessa ja kestävyystyyppisessä liikkeessä. Liikemittarin mukaan 23,5% saavutti tuon suosituksen. Päiväkirjalla pikkasen isompi osuus, 26. Kyselyllä sit päästään jo lähes 45%, haastattelulla 42%. Eli tästä nyt sitten, jos kysytään, että miten suomalaiset täyttää kestävyysliikuntasuosituksen, niin siitä voi valita mieleistään lukua. Ja kyselyllä tosiaan mentiin tuonne selkeästi isoimpiin osuuksiin. Miehet sitten täytti suosituksen kaikilla menetelmillä vähän paremmin kuin naiset. Ikäryhmissä ihan vastaava trendi kuin oli aikaisemmin ATH-tutkimuksessakin, eli nuoremmat ikäryhmät saavutti paremmin suosituksen kuin vanhemmat. Mutta tästä jo pystyisi päättelemään, että mitkä menetelmät antaa eniten yhtä pitäviä tuloksia. Ja tätä me katsottiin sitten tässä Hennan työssä vähän tarkemmin vielä tämmöisillä kappakertoimilla, eli menetelmien välistä yhtäpitävyyttä. Ja isoin kappakerroin saatiin tuonne kyselyn ja haastattelun välille. Se on 0,43 tuolla toi kerroin. Ja 0,4 pidetään semmoisen kohtalaisen yhtäpitävyyden rajana. Sitten jos päästään yli 0,6, niin sitten voidaan sanoa, että on hyvä yhtäpitävyys. Jos jäädään alle 0,4, niin sitten ollaan heikolla tasolla. Eli ainoastaan tosiaan tämä kysely ja haastattelu ylsi tuon 0,4 yli. Siellä on liikemittari ja päiväkirja tuossa alhaalla, niin tulee lähelle sitä. Heikoin yhtäpitävyys oli mittarin ja haastattelun välillä. Eikä noi toisetkaan kaukana siitä ole. Ja sitten näitä parhaiten yhtäpitäviä menetelmiä vielä katsottiin tämmöisellä Plant-Altman-plot-kuviolla. Eli siellä on nyt verrattu liikemittaria ja päiväkirjaa ja toisaalta haastattelua ja kyselyä. Ja katsottu, että miten yhteneviä vastauksia tai tuloksia saadaan. Ja nyt tuossa X-akselilla kuvaavat tai olevat luvut kuvaavat sitä liikkumisen määrää, minuuttimäärää viikossa. Ja tästä kuvasta tai molemmistakin kuvista nähdään, että mitä enemmän liikutaan, niin sitä enemmän tulokset tai nämä mittareiden antamat tiedot hajoaa, sitä erilaisempaa tietoa ne antaa. Silloin kun liikutaan hyvin vähän, eli ollaan täällä laidassa, niin saadaan
yhteneviä tuloksia. Mutta sitten kun liikutaan enemmän, niin tulokset hajoaa. Eli voisi tulkita niin, että hyvin vähän liikkuminen tunnistetaan kyllä kaikilla mittareilla, mutta sitten kun liikettä tulee enemmän, niin ollaankin haasteiden edessä. Tätä liikemittariasiaa vielä vähän tarkemmin. Sama Terveys 2011 -tutkimuksen aineisto, edelleen viikon aika, valveillaoloaikana mitattu, 18-85-vuotiaita, eli nyt on pikkasen laajempi ikäryhmä kuin tuossa äskeisessä Hennan työssä. Mutta sama aineisto muuten. Ja sitten me jaettiin tätä liikkumista paitsi suosituksen toteutumisen mukaan, tuolla toi HEPA kuvaa nyt sitä, että täyttyy suositus, niin jaettiin myös askelmäärien mukaan. Ja tässä käytettiin askelten luokittelussa Jaanan esityksessäkin näytettyä Tudor-Locken luokitusta. Eli toisessa päässä tosiaan ne, jotka täyttivät suosituksen, ja heidät luokiteltiin kahteen ryhmään. Enemmän askeleita ottaneisiin, eli HEPA High-ryhmä, ja sitten vähemmän askeleita ottaneisiin, HEPA Low-ryhmä. No sitten jos ei täyttänyt tätä suositusta, niin sitten katsottiin ihan askelten mukaan. Täällä on alle 5000 askelta ottaneet on nyt nämä liian vähän liikkuvat, inactive-ryhmä tässä kuviossa. Ja sitten jos otettiin yli 5000 askelta, mutta ei täyttänyt suositusta, niin sitten luokiteltiin askelten mukaan kolmeen luokkaan nämä physical activity-ryhmät tässä keskellä. Mutta täällä siis suosituksen täyttäneet. Sitten kun katsotaan, että mitä näissä kuudessa ryhmässä, miten siellä paikallaan olo, tässä kuviossa nyt paikallaan seisominen ja toisaalta sitten istuen tai makuasennossa vietetty paikallaan oloaika, eli toi sedentary behavior. Miten ne eroaa näiden ryhmien välillä? Siellä eniten istuen tai makulla vietettyä aikaa on täällä inactive-ryhmässä, eli alle 5000 askelta päivässä ottaneissa, ja se varmaan ei ole iso uutinen. Mutta se, mikä tässä oli kiinnostavaa, niin tämä suosituksen täyttäneet, mutta vähemmän askeleita ottaneet, on siellä hyvänä kakkosena paikallaolomäärissä. Seisomisajoissa ei suurta eroa ryhmien välillä ole. Mutta mitenkään systemaattinen yhteys ei myöskään tuon istuen ja makuullaolon kanssa ole näissä ryhmissä. No sitten kun katsottiin liikkumista, vihreä kuvastaa nyt sitä reipasta ja rasittavaa liikkumista, moderate to vigorous activity, ja keltainen on kevyttä liikkumista. Siellä onkin nämä suositusta täyttämättömät, mutta paljon askeleita ottaneet, niin heillä kevyttä liikkumista selkeästi eniten. Kakkosena tulee sitten suosituksen täyttävät, enemmän askeleita ottaneet. Mutta nämä suosituksen täyttävät, mutta vähemmän askeleita päivän aikana ottaneet, jää kevyessä liikkumisessa selkeästi näiden muiden aktiivisuusryhmien taakse. Ja myös reippaassa ja rasittavassa liikkumisessa, vaikka täyttyy suositus, mutta askeleita kertyy vähän, niin sitä kokonaisliikkumista tulee vähemmän kuin tuossa physical activity high-ryhmässä. Ja liittyy nyt siihen, että suosituksen täyttymisen ehtona oli se 10 minuutin vähimmäiskesto, pätkäkesto, ja piti toteutua 3 päivänä vähintään viikossa. Eli vaikka se ehto täyttyy, kokonaisliikkumismäärä jää vähemmäksi. No sitten kunnon karttatutkimukseen, jossa ensimmäistä kertaa käytettiin koko vuorokauden aikaista mittausta. Eli liikemittarimittaus 7 peräkkäistä vuorokautta. Tässä 20-69-vuotiaita ja edelleen yli puolet osallistujista naisia. Ja tässä kuvassa nyt Harilla oli äsken kolikko tuolla mittarin koko osoittamassa. Tässä on viivotin, samasta laitteesta kuitenkin kyse edelleen. Valveilla ollessa päiväaikaan pidettiin kuminauhavyössä lantiolla, niin kuin toi alempi vasemmanpuoleinen kuva näyttää. Illalla kun mentiin nukkumaan, mittari laitettiin rannekkeeseen ja ei dominoivan käden ranteeseen yöajaksi, nukkumisajaksi. Ja aamulla taas vaihdettiin toistepäin. Saatiin koko 24 tuntia. Kun tästä aineistosta katsottiin suosituksen saavuttaneiden osuutta, päästään hyvin samanlaisiin lukemiin kuin Terveys 2011 -tutkimuksessa.
eli siellä 20% tuntumassa suosituksen saavuttaneiden osuus. Mutta sitten, kun meillä nyt oli käytössä se koko 24 tuntia vuorokaudessa, niin me nähdään myös paljon muuta, mitä siellä tapahtuu. Nyt se äskeinen kestävyysliikuntasuositus, niin se on täällä pieni osa tätä vihreätä aluetta, reipasta, rasittavaa liikkumista. Mutta jos katsotaan vain suosituksen saavuttamista tai ei-saavuttamista, niin meillä jää iso osa vuorokauden kokonaisuudesta huomioimatta. Ja tähän tulee sekin ajatus, mitä tuossa aamupäivällä jo tuli, että kun jotain lisätään, niin jotain täytyy ottaa pois. Tätä tarkastelua ehkä kaivataan siihen, että nähdään, mitä voidaan lisätä tai mitä voidaan ottaa pois. Ja sitten jos mietitään vielä, että mihin aikaan päivästä sitä on mahdollista tehdä. Tässä kuviossa nyt katsottu istuen tai makulla vietetty paikallaanoloaika tunneittain, paljonko sitä kertyy, ja toisaalta alemmissa kuvissa askeleet, miten ne jakautuu päivän aikana. Paikallaanolossa ei kovin iso ero ikäryhmien tai sukupuolten välillä ole. Ainoastaan vanhin ikäryhmä, 60-69, nousee tuolla korkeammalle huipulle sekä miehillä että naisilla. Mutta askelmäärinä katsottuna sit huomataankin jo ikäryhmien välisiä eroja. Vanhimmilla ikäryhmillä siellä on askelhuippu puolen päivän aikaan. Sieltä lähdetään sit laskemaan alaspäin iltaa kohti. Täällä on se huippu ja sitten tullaan alas. Sama naisilla. Huippu ja tullaan alas. Nuoremmissa ikäryhmissä on vähemmän eroja, mutta naisilla nähdään selkeä tuommoinen kaksihuippuisuus. Eli siellä on aktiivisuutta puolen päivän aikaan ja sitten toisaalta siellä iltatunteina aktiivisuushuippuja. Päästään noin 600 askeleeseen tunnissa. Tällä samalla kuviotyypillä voisi jokainen miettiä vaikka omaa päivää, että missä siellä oman päivän aikana on ne askelhuiput, liikkumisen huiput, tai missä on eniten sitä paikallaanoloa. Missä olisi mahdollisuutta lisätä askeleita, missä olisi mahdollisuutta vähentää paikallaanoloa, tai ainakin tauottaa sitä. Ja sitten ihan loppuun lyhyesti näytän, vaikka nyt päähuomio on tässä aikuisten liikkumisessa, näytän vastaavia tuloksia lasten ja nuorten osalta viimeisimmästä liitututkimuksesta, eli keväältä 2018. Sama 7 vuorokauden liikemittausmenetelmä kuin äskeisessä kunnonkartta-aineistossa. Lapset ja nuoret tässä. Ekaluokkalaisia, kolmasluokkalaisia, vitosia, seiskoja ja ysejä. Sama mittausmenetelmä päiväaikaan lanteilla yöaikaan rannekkeessa. Kyselyssä kysyttiin viimeistä 7 päivää, kuinka monena päivänä liikuttu vähintään tunti, kuinka monena päivänä rasittavaa liikuntaa ollut mukana. Vastaava janakuvio kuin aikuisillakin. Ja tässä nähdään nyt selkeämpänä, mitä tuolla aikuisten kuvassa, niin vielä ikäryhmien välistä eroa. Eli paikallaanolo, istuen ja makulla vietetty aika selkeästi lisääntyy nuoremmista vanhempiin ikäryhmiin mentäessä. Liikkumismäärät vastaavasti vähenee. Eli siellä 15-vuotiaat lähestyy jo aikuisten tasoa. Sitten kun katsotaan, mitä kysely- ja liikemittari suosituksen saavuttaneiden osuuksista kertoo, lapsilla toki eri suositus, täällä ei niitä 10 minuutin pätkiä ole ollutkaan mukana, vaan ihan kaikki liike on laskettu. Liikemittari antaa selkeästi isompia suosituksen saavuttaneiden osuuksia kuin kysely. Eli lasten liikkuminen on tyypillisesti semmoista pyrähdyksen omaista. Tehdään tehokkaita lyhyitä pätkiä sinne tänne. Mutta niitä ei välttämättä osata kyselyssä ilmoittaa, kun kysytään, paljonko liikut. Eli tässä tulee hyvin selkeästi tämä menetelmien välinen ero esille. Mittarissa näkyy selkeä suuntaus siihen, että mitä vanhemmista lapsista tai nuorista on kyse, liikkumisen määrä vähenee. Kyselyssä ei niin selkeitä pudotusta näy. Sitten vielä viimeisenä kuvana vähän yhteenvedettynä eri tutkimusten askeltietoja. Tässä on nyt vähän vanhempaa liitua 2016, kunnon karttaa, terveys 2011. Miten askelmäärät käyttäytyy, kun on tällä liikemittarimenetelmällä mitattu? Nyt jos tähän kuvioon miettii, missä menee se 5000 askeleen raja, se mikä oli se selkeästi liian vähän liikkuvia ollaan tuolla. Lapset, nuoret, suurin osa vielä ylittää sen.
mutta aikuisista ei enää kovin moni. Nämä on toki keskimääräisiä tai keskiarvotuloksia, että yksilöllinen vaihtelu on suurta. Sitten jos mennään sinne 7500, mitä Tommi tuo näytti jonnekin tänne, niin sitten aikuiset tahtookin jo jäädä alapuolelle. Tästä näkökulmasta olisi hyödyllistä just miettiä päivän aikana sitä tuntien, miten ne tunnit käytetään, mihin tunteihin askeleita, vaikka pieniäkin määriä olisi mahdollista lisätä, niin sillä voisi olla isoja hyötyjä terveyden ja hyvinvoinnin kannalta. Näin. Siihen lopetetaan.